Ja ensimmäisenä tämän ryhmän aloittaa Sanna Aallon kasvatti. Sanna Aalto myös omistaa tämän. Florence CG, 7.7. syntynyt Tammavarsa, For Emotion ja Welser. For Emotion. Sukutaulu menee isän puolelta sitten Foundation Feeder Tanz ja taas emän isä Welser Falkenstein toiseen. Ja tätä tarjotaan Hannover kantakirjaan. Tätä Tammavarsaa. Se on jalo ja ryhdikäs varsa, pitkä säkä, lihaksikas takaosa on täällä ensimmäisissä kommenteissa. Ja elegantti ja harmoninen varsa. Sitten ei muuta kuin raviin mars ja laukkaakin saa esittää. Ravista voidaan helposti todeta, että se on matkaa voittavaa, tahdikasta, tasapainoista ja irtonaista.
Florence CG. Sanna Aallon kasvatti For Emotion Welser. Tämän heinäkuun alussa syntyneen Tamman perustiedot. Ja sitä tarjotaan tässä Hannover kantakirjaa. Kiitoksia Florence CG ja Sanna Aalto.